Kiitos yöpaikkaa. Pitäisikö uida tosta yli? On tos nyt ehkä puoli desiä. Säikähti molemmat yhtä paljon. Aikamoinen tassun jälki tos noin. Nyt tuli kyllä eka kerran koti-ikävä. Nyt ollaan täällä Urho Kekkosen kansallispuistossa Kiilopään huipulla. Ja just on starttaamassa meikäläisen ensimmäinen yksinvaellus. Ja tässä olisi luvassa nyt 6 päivää itekseen ympäriltä kansallispuistoa. Tänään tulin yöjunalla tuon Rovaniemelle, nukuin sikiöasennossa siinä junan penkillä ja sitten Rovaniemeltä bussi tänne Kiilopäälle ja tähän huiputus. Niin nyt on hyvä alkuhiki alla ja ei muuta kuin matkaa. Keli on ainakin aika mainio, kun varmaan 25 astetta lämmintä ja ei hyttystä, älyttömän kirkas sää. Ja kyllä kelpaa tiputella tuolta Kiilopäältä nyt kohti Niilanpään kämppää. Tuo lämpö iskää kovasti kyllä päälle, että pitää juoda aika paljon. Mulla on löytyy lierihattu ja sillä löytyy tää aurinkohuppari, jolla pystyy ihan hyvin estää, ettei kärtsää ihan älyttömästi tuolla noin. Kun ei voi itse aurinkorasvaakaan ihan liikaa läträättää luonnossa. Mutta vielä ainakin niin ihan älytön hiki ei ole tullut. Et kyllä tuo tunturituulikaan sen verran vilvottaa onneksi. Mutta saa nähdä, jos nyt on 6 päivää tämmöstä, että kuinka punaisesta tulee sit himaa. Mutta pitää nyt sen verran vähän varoa arskaa, ettei ihan liikaa innostu vetää pelti paljaan tuonne. Tässä paahteessa nousi semmonen idis mieleen, että jos se kävellä yöllä ja nukkuu päivällä, yöllä on varmaan joku 13 astetta. Täällä kun tää aurinko ei laske kuitenkaan missään vaiheessa, niin olisi ihan hyvin valoakin. Saa nähdä, että tästä vetää vähän pidempi päivä tai yövuoro. Sitten sen jälkeen mennä nukkuu vasta aamulla ja sitten taas kävellään yöllä. Vähän alkaa olla vesi vähissä. Tai siis oikeastaan ihan kokonaan loppu. Tuossa oli muutama puro kartan mukaan, mutta sen verran lämmintä on ollut, että ne on tietysti jo kuivunut aikoja sitten tuosta sulamusvesien jälkeen. Niin toivottavasti kohta löytyisi vähän vettä, alkaa sen verran suuta kuivaa, mutta ei tässä onneksi vielä missään pulassa olla. Mutta tuossa pitäisi ehkä kilsan sisään kyllä onneksi tulla sen verran kosteita jo, että sit sieltä saadaan vähän juomaveden täydennystä. Meinaa vähän lämpöä iskeä muuten. Kyllä täällä Kairas tulee ihminen iloiseksi ihan vain juomavedestä, että hetken kun joutuu tuossa kärsimään ja miettii, että milloinkaan oikeasti saa taas juotua, niin nyt kun sitä saa, niin kyllä se vaan maistuu hyvältä. Ja siis tommonen tunturipuron raikas vesi, niin ai vitsi, se on hyvä. Tuossa kun tuli bussilla Rovaniemeltä, niin mun viereen istui siinä semmonen ranskalainen nainen. Ja kun tutustuttiin, niin selvisi, että se oli menossa sen 2 kaverin kanssa niin 6 kuukauden pyöräreissulle. Ne ajatteli lähteä tuolta Nordkapista, ihan Norjan pohjoisosasta ja polkea sieltä Gibraltarille tuosta syksy- ja talven aikana. Ja se kyllä oli aika inspiroivaa kuulla, että miten ne oli lähtenyt kesken opintoja sitten välivuodelle ja tommoselle pidemmälle reissulle. Itsekin on haaveillut Pohjoismaiden näistä pitkistä vaellustreissuista ja PCTstä ja muista, niin tästä sai hyvää semmoista potkua, että ei vitsi, ensi vuonna voisi lähteä vaikka Kungsledelle vetää 400 kilsaa siellä Ruotsin suurtuntureilla ja nautiskelee vähän tämmöistä pidemmästä reissusta myös itsekin.
tässä on pyrkinyt arjessani vähentää lihasyöntiä ja pyrkiä kasvispainotteisuuteen mahdollisimman paljon, jättänyt leikkelee kaupan hyllylle, mutta nyt kyllä tänne mettään, niin toi metukka vaan tähän metsätortillaan, niin kyllä se vaan kuuluu. Eli täällä on tomaattipyree, sit metukka, tortellätty ja nachoja, niin tää kyllä toimii. Kello tulee kohta jotain 10 ja on tässä jonkun verran jo matkattu, mutta sen verran myöhäinen lähtö oli, että ehkä vähän himattais vielä lähteä yövuoroon. Tuossa olisi tuonne Tuiskukuruun kohti olisi suunta. Sitten täällä näkyy tämmönen Vihtilä-tunturi, 470 se huippu. Ja sen vieressä menisi tämmönen etelän kautta tämmönen ihan hyvä polku. Niin jos lähtis vielä vähän kattoo sieltä päin, että löytyisikö jotain kivaa nähtävää. Ja nyt toki kun tulee tän Suomuruoktun eteläpuolelle, niin nyt ollaan sitten jo semmoisella vyöhykkeellä täällä Urho Kekkosen kansallispuistosta, vaikka ollaan kansallispuiston alueella, niin saa silti yöpyä myös muuallekin kuin vaan niinku tupien ja laavujen läheisyyteen. Niin sitten on mahis myös katsoa, että löytyisi joku kiva telttapaikka. Vähän alkaa näitä hyttysiä olemaan kyllä täällä metsäosuuksille, että ihan ilman hyttysiä ei kuitenkaan päässyt menee, mutta aika rauhakseltaan taitaa olla tunturissa kyllä olla. Kello alkaa olla varmaan kohta jotain 12. Alkaa tulee reissu eka alihenki pusikos. Vähän enemmän hyttysiä kuin aikaisemmin. Vähän alkoi tuossa nousussa tuntuu tuolta polvitaipeessa vasemmassa jalassa. Tuossa olisi vieressä Vintilä tunturi. Tuolla on itse aika magea, mä en tiedä näkyykö se yhtään tommonen purppura auringonlasku. Ja hetken täällä yöttömässä yössä, kun vois nähdä tommosen hienon taivaan, niin tekis mieli ehkä kiipeä tuohon Vintilä tunturille tuohon viereen, jos siellä olisi vähän paremmat näkymät. Mutta saa nyt nähdä, onko se pitää järkeä. Tässä on nimittäin vielä enemmän pusikkoa. Mutta katsotaan, mitä se tulee. Yövuoro kuittaa ja katsotaan, milloin pääsee lepäämään. Nyt kyllä vähän painaa. Kyllä mä silti veikkaan, että kyllä se oli vörtti. On tää avatunturi vaan. Kyllä tää sytyttää. Tässä on käynnissä pieni aamun venyttely. Saisi vähän eilistä kuormaa palauteltua ja kroppaa lämmiteltyä tähän päivään. Pyysit ehjänä vielä reissun jälkeenkin. Mut kyllä näissä maisemissa kelpaa vähän aamujoogaa. Taas kerran arska paistaa ja mä oon nyt hetken tiputellut tuolta Vintilä-tunturin huipulta tämmösen kosteikon läpi. Aika kuivaa on onneksi ollut tässä näin ja aika mukavasti päässyt kulkea kuitenkin ihan suorin reittiin tosta kohti. Sitten tuossa alkaa sellainen pikku joki laskee kohta alas, niin sieltä pitäisi saada taas sit vesitäydennystä. On ihan mielenkiintoista tämmönen soisempi luonto myös. Vähän erilaisia lintuja näkyy koko ajan. Pitäisi varmaan faija olla mukana, että tunnistaa. Ehkä tästä pikkuhiljaa oppii kans itekin jossain vaiheessa vähän
enemmän lajitietämystä. Taisin just, että siis mulla löytyy vain yksi Ryksin vaatekappale ja siis siinäkin on ollut logo piilossa. Pitäisikö mieluummin kävellä tälleen näin, niin pystyisi sitten esittelemään mä en ole kyllä mikään hirveä merkkivaate-ihminen, että ehkä mä pysyttäydyn tässä normaalissa tyylissä. Tuossa oli äsken ensimmäinen ihmiskohtaaminen nyt vuorokauteen. Sen jälkeen kun olin lähtenyt kiilopäältä, niin en ollut nähnyt ketään. Ja nyt tuli vastaan sit toinen yksinvaeltaja tuossa Tuiskukurun kämpällä. Ja oli kyllä aika tosi jees jutella vähän miten hänen reissu oli mennyt ja miten millaisia fiiliksiä oli ja miten on vähän kuumuus iskenyt ja näin. Niin vaikka tälleen mä oon viihtynyt älyttömästi täällä yksinvaelluksella, niin on se vaan silti tosi kiva aina välillä ottaa vähän jotain sosiaalisia kontakteja. Ja jotenkin kyllä ihminen vaan myös kuuluu muiden luo, vaikka välillä tekeekin ihan hyvää, niin tekee ihan hyvä ottaa vähän aikaa myös itselleen. Tuossa Tuiskukurulla näytti lämpömittari 25 astetta varjossa. Niin täällä on varmaan joku 30 astetta. Ainakin tässä kun painaa tuolla suorassa auringonpaisteessa. Luuleks mä vaan onks tää vähän myös suonut tää suklaa täällä lämmössä? Mun mielestä näin näyttänyt täältä. Mutta uppoa. Luuronjärven kämppä kohteli vaeltajaa kyllä ihan äärettömän hyvin. Harvoin pääsee saunoa keskellä erämaata ja ei vitsi. Uimas kävin varmaan joku 3 kertaa ja harvoin ollut näin lämmintä vettä itse asiassa tuommoisessa Tunturijärvessä, kun laskee tuolta tunturipuroja pitkin vesi tuolta korkealta. Ja sitten vielä mukavaa porukkaa pääsi tutustumaan taas uusiin tyyppeihin ja näin, niin mikä se parempaa. Nyt sitten raikkaana kohti Sokostia ja vähän tonnekin korkeammalle lopulta sit yöksi saa nähdä, että miten päästäänkö huipulle ja minkälaiset näkymät sieltä löytyy. Omaa kuinka kuivaa on ollut, kun tää Sokostilta tuleva puro tai joki, niin ei nää voda. Onneksi saa hyvän vinkin, että kandee täydentää tuolta jo aikaisemmin vedet täyteen, niin nyt olisi ainakin tässä 1,5 litraa, millä pitäisi jaksaa sitten huipulle asti.
Nyt on Sokosti huiputus käynnissä ja ihan tyytyväinen voi olla tähän valintaan, että lähti tälleen illasta. Kohta tulee kello varmaan jotain ehkä 10, koska lämpötila on tippunut ainakin 15 astetta tuosta keskipäivästä. Toki tässä on vähän vielä kiivettävää tonne ylös. Saa nähdä, jos toi Arska pilkistäisi vielä tuolta pilven takaa, niin voisi olla sitten ihan hienot maisemat taas kun pääsee huipulle. Mutta iltavuoro kuittaa taas. Näillä mennään. Kivikko kasvaa ja tuuli voimistuu ja maisemat paranee, niin taitaa olla huippu kohta lähellä. Ja tässä on päässyt myös ihan hyvin kuntoillemaan, että kyllä tää menee tästä omatoimijakso vuoret kestävyystreenistä varmaan ihan ok. Kyllä se vaan niin on, että huipulla tuulee. Täällä ollaan Uro Kekkosen kansallispuiston korkeammassa kohdassa. Olisiko 718 metriä Sokosti huippu. Ja on kyllä makeat maisemat. Näkee joka puolelle tätä kansallispuistoa. Ja kello lähenee jotain varmaan 11 ja täällä on aika valosaa. Tämmönen aika hieno tämmönen usva, tämmönen huntu kaukaisilla tunturin huipuilla. Tuolla näkyy kans vähän punaista auringonlaskua. Kyllä kelpaa. Siis tää auringonlasku vaan hieno nää hetkeltä. Ei maltais mennä nukkumaan. Teikis mieli vaan jatkaa tässä istumista ja eväiden syömistä. Herkutella luonnon leffaa tuolta. Mä laitoin tässä viestiä kotiin, että täällä on kaikki hyvin. Ja sitten tietää, että tällä mä tuun takas. Niin täällä voi oikeesti vaan nauttia olla. Ei kenenkään tarvi olla huolissaan, että miten täällä menee. Niin nyt on jotenkin semmoinen tosi raukea fiilis. Voi vaan olla täällä miettimättä mitään muuta kuin sitä vaan, että elää täällä hetkessä. Mitä syö seuraavaksi? Minkälaisen maiseman lähtee seuraavaksi tsiikaan? Täällä Sokosti huipulla niin löytyi hyvä tämmönen pikku soppi. Ja mulla on mukaan tämmönen -1 komfortti makupussi. Vaikka vähän tuulee, niin nyt on hyvä mahis kokeilla cowboy campingia täällä Sokosti huipulla. Tästä löytyi hyvä tämmönen pieni kulo, pientä tuulen suojaa, niin ei muuta kuin hyvää yötä. Huomenta. Jotenkin täällä tuuli kääntyi sen verran, että hyttyset löysi. Se ei olekaan sitten iloinen herätys. Kuului tuossa korvan vieressä. Ehkä ihan ok nukkumapaikka. Vähän vähemmän voisi olla kivi tuossa selän alla. Mutta menee. Ja nyt on ainakin kokeillut tätäkin.
Vois lähteä ehkä jatkaa enemmän tuolta Sokostin yli sitten. Kiertää vähän. Tuolta tulisi muutama aika tyylikäs kuru. Kiitos yöpaikkaa. Vähän tulee ikävä. Ei hirveästi, ihan vähän. Ihan kiva maisema herää. Kyllä tästä kyllä tässä kelpaa lähteä valottaa tuolta sit vähän uusiin mestoihin. Tää aamuvuoro toinas muutaman hyttysen ja pikkuista pusikkoa. Tiputtelin tuolta Sokostilta alas. Tulin tosta Hietäpään ja Kärppäpään välisestä tuolta kurusta. Ja nyt sit mä oon aika varma, ellei tää joku kaikki oikein kangastus, että tuolla olisi vettä. Koska vesitila on aika musta. On tos nyt ehkä puoli desiä. Mut joo, alas pitäis päästä vielä täältä ryteikösti. Sen jälkeen se vähän vodaa ja iso maamupala, kun on pelkä siemennäkkäri. Kello on jotain 7 aamulla. Tässä on tullut jo 3 tuntia käveltyä tuolta Sokostilta alas. Kärppäpäältä löytyi vettä, mutta ei ollut ollenkaan virtaavaa ja ei viittinyt oikein siitä jostain lammesta ottaa. Niin siinä vaiheessa kun tää puron solina lopulta tuolta kuului, niin oli kyllä aika tyytyväistä poikaa. Sit sai juotua taas. Elämä voittaa. Tuossa meinas ehkä hetken ja päätyy taas tonne alihengen puolelle, mutta nyt on taas virtaa täynnä. Vois lähteä tonne brunssille kohti Hammaskurua. Nyt on kyllä pakko sanoa, että alkoi olla jo vähän omaa sietämiskykyykin koetteleva tuo hyttysmäärä tossa, kun saapui tuohon Hammaskurun kämpälle. Mut onneksi Durston Laxmeadi ihan älyttömän nopea pystyttää ja päästään nyt teltan suojaan. Ei viittinyt tuonne kämppään nyt kyllä mennä, kun siellä on ollut sitä vatsatautia jossain vaiheessa tässä. Vaikka siitä onkin varmaan yli kuukausi, mutta ei nyt viitti kuitenkaan riskeeraa reissua silleen, että tuolta nyt saisi joku muhii vielä, joku noro jossain tommosella pinnalla. Mut nyt sitten tämmönen, kellohan mitä 8:30, niin vois mennä nukkuu hetkiseksi. Vähän jäi kuitenkin lyhyeksi ne yöunet siellä huipulla.
Ehkä joku 4 tuntia tuli nukuttua. Mutta tässä vähän safkaa ja sit vois nukkua tosta semmoisen sijasta, että vähän menisi noin lämpimmät tunnit ohi ja sit vois taas kävellä vähän viilemmällä. Tänään onneksi pitäisi olla hälyttömän kuuma. Tuossa näkyy vähän tuossa olkapäästä mitään purru. Kyllä niitä on riittänyt sit kuitenkin, vaikka alkureissusta ei ollutkaan yhtään. Tuossa kun jatkoin noit mun yöunia tämmöisillä aamuunilla, niin tuli ekat vesipisarat myös. Mikä on jotenkin vähän vaikea kuvitella, kun tulee hito kuuma koko ajan. Sitten on tämmönen älyttömän hiostava. Ei kyllä tietoakaan sateesta, mutta kyllä se vaan ropisi siihen. Se on joku ihan kumma kuura. Toki nyt on vähän pilvistä kyllä. Et ei onneksi paista aurinko tuolta ihan täydellä teholla, mutta kyllä silti on aika hyvä hiki. Mutta kohta tässä päästä tuohon Hammaskuru nähtävyyspaikalle, niin vähän saa taas uutta maisemaa siitä odotellessa. Ihmettelin tuossa, kun tulin tuon Hammaskuru ohi, että no ei ole kyllä mikään kummonen nähtävyys, että vähän toi purokin on nyt vähän köyhtynyt tossa, kun ei hirveästi tuu vettä ja sitten ei ole maisemakaan takana mitään ihan älyttäntä. Mut sitten tajusin, että täällä kartassa tää nähtävyysmerkki olikin vaan tähän polkuun. Eli tää on joku vanha tukkitie Lutasta Luirolle, jota oli Raja-Joosepissa tullut sitten tukkeja. Mutta on se nähtävyys nyt sekin, mutta mä vähän kattelin väärästä paikkaa. Mut joo, tässä tää nyt näkyy tää nähtävyys tässä takana. Hyvin toimii. Helppoa kävellä, ainakin jo nopea. Pitää ajatella nämä nopeat osuudet tämmöisen pikateille sit hienompiin maisemiin. Ja sieltä pitäisi olla tulossa myös paratiisikuru. Niin ehkä tää nyt tätä mun kuruhimoa sitten hillitsee, kun sen pitäisi olla varmaan sitten ainakin nimensä perusteella ihan tyylikäs. Tämä on tämmönen pikku oikoreitti. Toi kiertää vähän pidempää tuolta semmoisesta ylityspaikasta, mistä ehkä toi polku menee yli yleensä, mutta tässä on ollut sen verran kuivia noin joet, että meikä ottaa pikku oikkarin tästä vasuriin ja sit siitä löytää sit jonkun semmoisen sopivan paikan, mistä pääsee yli. Ei tarvinnut vielä kertaakaan edes kastella kenkiä koko reissulle. Se on kyllä aika hyvin, kun aika monen puro yli on kuitenkin mennyt. Et valmius mulla olisi kyllä hyvin kävelläkin märissä kengissä, vaikka etäisi niillä turvallisesti ylitykset, mutta ei ole tarvinnut, niin ei nyt viitti turhaakaan kastella. Sen verran hyvin jo päästä tasapainottelemaan, varsinkin kun on sauvat mukana ja vähän treeniä alla, mutta ei pidä kuitenkaan liian vaarallisesti mennä noista yli sillä, että liukastuu tonne puroon, koska sit voi käydä huonosti. Anteriokin löytyi. Ja niin kuin tuossa vähän oonastelin, niin ei onneksi ole hirveän kova virta tai syvä toi puro. Niin, pääsee varmasti aika mukavasti tosta yli. Ja oli kiva vähän suunnistaa ja jalatkin tykkäsi enemmän kun oli vähän pehmeämpää maastoa taas vaihteeksi. Toi baana on kuitenkin vähän tommonen tamppaantunut ja kivinen. Ja kyllä mä jotenkin nautin vielä siitä vapaudesta, mitä on kulkea tuolla merkittyjen reittien ulkopuolella silloin, kun se on mahdollista. Niin siinä pääsee oikeasti menee niitä omia polkuja ja voi itse säädellä sitä, että minkä valinnan tekee. Sitten maksetaan se hinta, jos ei suuristus pelaa, mutta sitten taas se on äärettömän palkitsevaa, kun on saanut itse löydettyä sen hyvän reitin ja sitten se sujuu. Tässä huomaa, että ollaan aika perusasioiden äärellä, kun
miettiä omia fiiliksiä. Tässä vähän rupeaa jossain vaiheessa harmittaa tai ei oikein jalka kulje. Sitten miettiä, että onko mä juonut, onko mä syönyt, väsyttääks, tarviks nukkuu. Ja kun näet saa ratkaistua näitä haasteita, niin johon se alkaa se jalka taas kulkea. Ai vitsi, nyt on muuten muutama hyttynen tässä kädessä, kun koittaa kuvata. Ai. Tää saattaa myös vähän aiheuttaa harvitusta välillä nämä seuralaiset, mutta eipähän tarvii ihan itekseen kulkea. Kyllä tässä on erilaista lentävää kaveria koko ajan mukana. Nyt puras muuten moni. Tää on tää hinta tästä kuvaamisesta. Täällä tunturikoivojen seassa pyöriössä tulee kyllä kerättyä näitä jonkinlaisia kavereita mukaan. Tässä on kyllä sellaista hyönteiskööriä ja koko ajan messissä ei viitti edes kyllä enää pyyhkiä. Nyt kun on joku pari tuntia körinnyt tuolta metikös, pöheikös, puskas, koivikos, niin nyt tuli kyllä eka kerran koti-ikävä. Mutta eiköhän tää tästä. Mä veikkaan, että pelkkä toi, että pääsis tonne avotunturin puolelle tuuleen niin sanotusti rauhaan, niin eikö et jeesaa. Mut nyt on ollut kyllä vähän silleen, että ei vitsi, kelpais makailla sohvalla. Tos myös kun tuli Dösäl tänne Rovaniemeltä, niin siinä oli semmonen kaveri bussissa, joka oli menossa kullahuudonna SM-kisoihin. Niin kyllä kelpaisi tällä hetkellä olla siellä huuhtomassa. Sekin nappaisi. Mutta ollaan päädytty tulla tänne, niin nyt nautiskellaan koko rahaa eestä. Ja sitten tehdään ensi kerralla erilaisia valintoja tai samanlaisia valintoja. Kyllä se on aika mukavaa ollut kuitenkin. Eiköhän tässä kohta jollekin kuvallekin pääse. 4 kilsaa vielä. Pari päivää sitten tuossa kun kiipasin kiilo päälle, niin siinä oli semmonen joku alle 30 tyttö, joka kysyi multa sitten, että ostin portaita ylös, että onko tää sun ponnari? Ei ollut mun ponnari, mutta sit se kun jatkettiin siinä nousemista, niin sitten sen äiti tarjosi sille aina sieltä karkkipussista pari karkkia ja sen voima se jaksoi aina painaa pari porrasta ylöspäin ja seuraavalle tasanteelle ja taas lähemmäs huippua. Niin nyt kyllä meikäläinen on samoissa tiloissa kuin tää tyttö, että tos vedi äsken just joku 50 grammaa taskulämmintä suklaata ja taas tuli silleen, että nyt mä jaksan 15 minuuttia ja sit koetaan löytää taas joku uusi motivaation lähde. Enää tämmönen sisäinen motivaatio autonomiasta siitä, että saa liikkua täällä vapaana, niin se ei enää nyt valitettavasti enää aina hirveästi puhtii. Sen verran pitkä päivä on ollut, kun alkoi silloin 4 pintaa sokostilta. Mutta porras kerrallaan, niin kuin siellä kiilopäälläkin, niin lopulta maaliin pääsee. Eilen oli sen verran pitkä päivä, että tänään ajattelin ottaa vähän tämmösen iisimmän aamun täällä Muoronvaarakan uudella.
nukuin pitkään, otin ihan iisisti tuon aamun ja söin hyvää aamupalaa. Ja nyt on laitellut vähän kamoja kasaan ja kohta on sit aika lähteä tonne nousee kohti eka Pirun portista läpi ja sit sen jälkeen jos asiat on hyvin, niin toivottavasti sitten paratiisi kuruu tämän jälkeen. Aika lämmin päivä luvassa, varmaan hienot maisemat, toivottavasti vähän tuulis tuolla tunturissa kuitenkin, niin eiköhän tästä tule aika magea päivä. Nyt on noussut tänne helvetin portin juurelle. Tonne käy kohta tie. Ja saa nähdä, että millaiset kielekkeet sieltä vielä löytyy. Kiva tää tunturituuli, kun aurinko porottaa aika hyvin tuolta ihan kirkkaalta taivaalta. Mutta eipä ainakaan hyttysiä. Kyllä tässä viihtyy. Ja ihan magea tälleen heinäkuun alussa vielä löytää tämmönen aika älytä lumikinos. Ja pahoittelut paholaiselle. Kyseessähän on tietysti Pirun portti, eikä Helvetin portti. Helvetinjärveltä saattaa ehkä löytyä Helvetin portti, mutta tää on Pirun portti. Ja on muuten pirun hieno. Ja kiva päästä vähän lumesti kävelemään tälleen heinäkuussa. Sauvat on ihan jees. Jos olisi menossa tohon suuntaan, niin voisi ottaa pikku pulkkamäen. Mut nyt ei viitti ehkä laskea ihan vaan omaksi iloksi. Mä rupesin kuitenkin miettiä, että aika usein sitä pulkkamäkeä kyllä lasketaan niin kuin ihan vaan omaksi iloksi. Ja aika harvoin ehkä kuitenkaan tulee enää laskea Pirun portissa pulkkamäkeä, niin miksi sitä kuitenkin kokeilisi? Niin tässä nyt mennään. Tulee varmaan jotkut 15 minuutin tirsat, kun löytyy tämmönen niin mukava paikka, mihin ottaa pieni snackibreikki. Sitten tässä vaan tämmönen pieni lintujen laulu, tuulen humina. Ja niin nää on niitä hetkiä, minkä takia tänne on lähtenyt. Ja näitä on kyllä kiva nyt muistella se arjen kiireessä taas. Tämmöiset maisemat ja jotenkin vaan niin rauhallinen olo. Nyt piti laittaa ekaa kertaa hattu ihan narulla kiinni, kun tässä Ukselapään reunalla tässä Piruportin ja Paratiisikurun välissä niin iski pikkusen puhuri. Tuolta maata alkaa aukea, Paratiisikuru saa nähdä, tätä on odotettu.
Tässä on kyllä hyvin huomannut tämän kontrastin näiden Pirunportin ja Paratiisikurun välillä. Et Pirunportissa oli ehkä vähän enemmän kivisempää ja vähän tollaista karumpaa maisemaa ja tällä puolella on sitten oikein tämmöistä vehreätä ja eläväistä. Mutta pakko sanoa, että on kyllä kauniit molemmat ja on kyllä ollut upeit paikkoja. Katoin jo, että täällähän on vessa remontissa, mutta onneksi tajusin kurkata tuolta kämpän takaa sit lopulta ennen kuin oli jo lapiokouras lähes tonne metän puolelle. Et pääsi kuitenkin vähän helpommalla. Tuossa Sarviojan kämpällä näytti toi lämpömittari jotain 25 astetta tuossa varjossa. Ja nyt sitten kääntyi suunta tonne länteen. Mikä tarkoittaa sitä, että toi kaveri möllöttää hyvin tuolla sitten vastapalloon niin sanotusti. Mutta ei ainakaan viileä. Mikäs tässä nauttias hellepäivästä. Kello on jotain varmaan 6 illalla. Mutta toi ei oo kyllä tuolta tulos alas. Täällä näin. Siis nyt on kyllä aikamoinen tassun jälki tossa noin. On sillä koko. Täällä se on vetänyt hyvissä maisemissa. Taitaa olla iltapalaksi tollaista reppusulaa, Fatseri, mansikkaat, vanilja, suklaata. Pitää vaan kaivaa lusikkaa esiin. Varmaan hyvä. Tän illan yöpaikka löytyikin sitten seisomaan siellä kupeesta tämmöiseltä aika mukavalta hiekkarannalta. Mä tossa jonkun matkaa kävelin sieltä iltauintipaikalta ja sitten mietin, että vitsi, että olisi kiva semmonen pehmeä alusta ja silleen, että vähän tuulis, ei oo hyttysiä, kiva maisema, vähän katsellaan auringonlaskua. Ja sitten tajusin, että ei vitsi, tuura tässä nyt lähteä niinku mertailemassa kalaa. Hyvä yö on takana tossa seisomakiven selällä ja nyt sit otin tosta kompassin suunnan länteen ja lähden painelleen kohti Kiilopäätä. Tässä olisi semmonen vähän yli vuorokausi aikaa ennen kuin bussi lähtee. Ja Lankojärvi, eka pysäyspaikka siihen ainakin syömään ja sitten katsotaan meneekö sitten Rautulammelle yöksi vai jääkö vielä johonkin tähän syrjävyöhykkeen puolelle jonnekin Nyppylälle. Kattelee vähän millaista maisemaa on. Mutta nyt ei tosiaan mitään merkittyä reittiä, vaan
suunta kohti länteen. Tuossa on pari nousua, mutta ei mitään mahdottomia. Ja hauska päästä taas vähän suunnistaa ja haastaa niitäkin taitoja. Mutta tää lähtenyt mukavasti käyntiin, niin ei muuta kuin kova ajo. Mä en kerännyt kävellä varmaan kuin joku 20 minuuttia. Mut sit löytyi tämmönen niinku ihan täydellinen uimapaikka tämmöiselle hellepäivälle. Tuolla on vielä toi puro, mikä liplattaa tuolta noin. Ja sit tämmönen oikein niinku allas. Toi on vielä ihan hito kirkas toi vesi. Sit tosta lähtee tämmönen seinävältä tommonen puro tonne. Siis ihan älytöntä. Pakko oli hyödyntää kyllä tämmönen maallisuus, kun en tässä ole muuta kuin aikaa nautiskella. Ja kyllä toi nyt virkistää tämmösen hellepäivän, vaikka ei paljon ollutkaan kävellyt, niin nyt on tästä aika mukava lähteä sit jatkaa taas päivää. Nyt kun on jonkun verran tullut pelkän kompassisuunnan avulla tuolta noin ylös näitä rinteitä, niin kyllä sitä oppii taas arvostaa sitä, miten yleensä suunnistaa silleen, että pyrkii sitä korkeuskäyrää seuraamaan ilman, että tulisi hirveästi sitä, että mennään ylös ja alas ja ylös ja alas. Mutta nyt ei ollut vaihtoehtoa, niin sitten on vaan kiivettävä. Tuolla näkyy muuten taustalla Sokosti huippu. Siellä oltiin vähän aikaa sitten ja silloin kierrettiin sitten tuolta ympäri kaukaa sitten tähän pisteeseen. Aika hauska, miten on tässä kerännyt ja nähdään aika monta eri paikkaa tässä ympäristössä. Mut nyt sitten tie jatkuu tonne suuntaan. Ei muuta kuin seuraavaan nousua kohti. Täällä UK:sta löytyy kyllä hyvin monenlaista erilaista ympäristöä. On välillä niitä semmosia ihan täysin pelkkää kivikkoa olevia tunturihuippuja. Sitten on sitä tunturikoivikkoa tai enemmän jotain peruskangasmetsää. Sitten löytyy myös ihan tämmösiä suoalueita, jos pääsee kunnon rämpiä täältä mättäälle. Ja on kyllä kaikenlaista. Ja kyllä niin se, että sä voit vapaasti liikkua täällä ympäriinsä, hakea vähän niitä erilaisia juttuja tai jotain semmoista, mikä sua just sillä hetkellä kiinnostaa, niin on tää nyt ihan mahtava. Vähän painaa toi suova jaloissa, mutta kyllä tää tästä. Hauska huomata, mitä pidemmän täällä nyt ollut, niin sitä enemmän huomaa tekemään sellaisia samanlaisia valintoja, mitä joku toinen on aikaisemmin tehnyt täällä reitin valinnassa. On sitten ollut toinen ihminen tai joku poronlauma tai jotain muuta. Mutta hyvin tuntuu löytyvän tämmöisiä niinku pikkusia polkuja, mistä on selkeästi joku mennyt aikaisemmin, mikä selkeästi seuraa jotain, mitä itsekin on koettanut seurata nyt tässä kartalta, vaikka nyt tässä kun puro on tässä pidemmän aikaa tullut sen pitkin. Niin se on hauska, mitä nyt tuntuu, että alkaa olemaan vähän enemmän osa tätä. Tuntuu niinku jotenkin, ehkä jotkut semmoiset vaistot sieltä löytyy kuitenkin, että miten siellä luonnossa liikkuu. En mä tiedä. Tai sitten tää on ollut hyvää tuuria vaan. Nyt kyllä taas tää kuumuus koettelee kulkijaa. Tää suolle niinku ei tule yhtään ihan älyttömän hiostavaa
Ja sit tämmöstä mättäälle hyppymistä. Hui hitto, siitä lähti lintu. Säikähettiin molemmat yhtä paljon. Mut joo, eiköhän tää tästä kohta helpoa. Tuolla on taas kovempaa maata. Mä varmaan ehkä tulin toiselle puolelle tätä jokea. Pitäis ehkä mennä uimaan. Tässä löytyy ihan kiva spotti. Näyttäisi olla sopivan syväkin. Ehkä mä käyn pulahtaa. Meinas olla jo uskokoetuksella tossa, kun tulin Kalvanganojaa pitkin tuolta tunturista alaspäin. Oli niinku aika kosteeta, semmosia loputtomia suoalueita, vaikka mä koitin niitä vältellä. Sitten näitä kavereita, jotka on seurannut tästä mua varmaan 5 kilsaa, niin niitä oli myös ihan riittämiä. Ja sit mä mietin jo, että vitsi, et tiedäköhän missä mä oikeesti oon. Mut onneksi vaan luotti siihen karttaan ja kompassiin. Ja lopulta niin löysin just siihen kohtaan, mihin oli tarkoitus tulla tuohon polulle. Ja oli se kyllä ihan aika hauska seikkailu, vetää vähän offroadia tuolta läpi. Mutta oli se toki kiva myös päästä tuohon polulle taas kävelemään vaihteeksi. Itse asiassa heti, kun oli päässyt siihen polulle, niin sieltä tuli pari tuttua vastaan, jotka olin nähnyt Luirojärvellä 3 päivää sitten. Ja oli hauska vähän vaihtaa kuulumisia. En ollut 2 vuorokauteen niin nähnyt yhtään ihmistä, niin kiva nähdä välillä jotain muutakin kuin poroja. Nyt sitten tohon viereiselle Lankojärven kämpälle ehkä pitää lounastaukoa tai ehkä päivällistaukoa, mikä sitä nyt onkaan. Kuitenkin syömään. Alkaa olemaan kohta jo varmaan iltapala-aika. Mutta joku kiva yöpaikka vielä tässä tänään ja sitten sen jälkeen huomenna takas kohti Kiilopäät. Silloin bussi kuljettaa takas kotiin. Nautiskellaan nyt vielä kun voidaan, kun on tämmösiä maisemia täällä. Tää ei taas mitään semmoista, mitä ehkä suosittelis kyllä. Mutta tulin tähän Lankojärven kupeeseen tämmösen niemen kärkeen ja sit tuolla myöhemmin pitäisi kiertää vähän ja pitäisi ylittää kuitenkin toi joki jossain kohdassa, niin mietin, että vähän kuuma on. Mulla on täysin vedenpitävä rinkka, niin pitäisikö uida tosta yli? Ja näyttää aika tommonen mukava virta, ei mikään mahoto. Ja mukava tommonen hyvä pohjakin tosta, mistä lähtis meneen, niin katsotaan mitä tässä tulee. Nyt pitää laittaa rinkka semmoseen kuntoon, että ei mikään ota sit vettä sisäänsä. Saa nähdä, mitä tästä käy. Se oli eka testi. Hyvin näyttää kelluvan rinkka. Tosta saa vielä mukava tommosen pikku kellukkeen tohon matkalle, niin menee vielä turvallisemmin. Ei mahtunut kaikki kamat samaan aikaan vesitiivistä tonne rinkkaan, mutta nyt ainakin saa sitten ikuistettua myös jälkipolville tää Lankojärven ylitys. Ei muuta kuin ekaa kertaa yli, pari kertaa vielä eessä. Ja uintireissusta selvitty ehjin nahoin ja kamatkin pysy kuivana. Kiitokset Nylofoam sisäpussille. Siellä pysyy vesi tiiviisti. Tästä löytyy esimerkiksi rutikuivaa makuupussia ja kaikkea muuta. Toki
olihan siellä tietysti siinä täysin vedenpitävässä Durstonin alulassa, niin oli siellä ne veden poistoaukot, jotka toki ehkä vähän sitten oli tässä haastavat, koska nythän tietysti otti vähän vettä sisäänsä. Et rinkassa on nyt vähän vettä, mutta se nyt on pieni murre. Oli hyvä seikkailu. Toi kuivuu tossa nopeasti auringossa. Mut pakko vielä sanoa, että pesillä ei tietysti pidä leikkiä, jos ei on riskit hallinnassa. Eli nyt onneksi tässä näin tiesin, että varmasti jaksaa uida tuon kyllä ton välimatkan monta kertaa. Ja varusteaset oli hoidossa silleen, että ei tule kylmä yö, jos on makupussi litimärkänä ja näin. Niin ajattelin tossa noin, että no jos tämmönen idis nyt tuli päähän, niin miksei nyt sanoisi sit elämälle kyllä ja tarttuisi tähän haasteeseen. Ja sehän meni mainiosti. Nyt tästä jäi kyllä aika hyvä maku. Pieni seikkailu. Nyt sitten vihdoin kohti Lankujärven kämppää. Jos sinne nyt pääsis taas sinne. Tulee joku seuraava idis. Tuolla Lankujärven tuvalla oli kyllä hyvä meininki. Siellä oli paljon porukkaa tuvassa ja oli kiva vähän vaihtaa kuulumisia ja fiiliksiä. Mutta mä ajattelin nyt vielä lähteä katsoa, jos tuolta löytyisi hieno auringonlasku kruunajaiseksi tähän reissulle. Vähän taas off-roadia, mutta mennään tuohon Syrjävyöhykkeen reunalle silleen, että pystyy yöpyä vielä missä haluu. Katsotaan, jos tunturista löytyisi taas tuulta ja hyvää maisemaa. Huomenta. Tässä on niin pitkään tullut käveltyä ilman vettä, että tuntuu oudolta, kun on nämä rinnokset täällä nestettä. Että 1,5 litraa taas kannossa. Muuten niin nyt nämä on niitä kevytretkeilijä unelmapäiviä, kun on nämä viimeiset päivät. Ja ei ole muuta kuin base weight ja pikkusen vararuokaa enää repussa. Niin nyt toi rinkka tai reppu painaa ehkä joku 7 kiloa tai jotain. Niin on kyllä aika kepeä askel. Ja toki ei se nyt lähdössäkään ollut paljon, että joku varmaan 13. Mutta nyt on vielä viimeisiä kilsoja tässä näin. Kohti Luulampea ja sinne hetkeksi huilaamaan ennen kuin sitten kohti kiilopäätä. Nautiskellaan vielä. Oli aikamoinen nousu vielä tuolta Luulammelta tähän reissun loppuun. Vähän mieleen ehkä himottais käydä kiipemässä kiilopäälle ja lopettaa reissu sinne, mistä aloitettiin, mutta vähän pitää vielä ehkä miettiä, onks järkeä. Mut tossa kun olin tuolla Luulammen tulipaikalla, niin siihen tuli semmonen nainen juttele, joka oli aamun pyöräreissulla ja
Sitten kun selvisi, että tää oli mun eka yksinvaellus, niin sitten hän kysyi, että no mites tää nyt on eronnut siitä, kun on ollut porukalla aikaisemmin. Niin mä siinä vähän mietin, ja kyllähän niinku porukalla on aina silleen kiva, että voi jakaa ne hyvät hetket ja sitten toki myös ne harmitukset. Ja se ehkä myös niinku vahvistaa sitä tunnekokemusta ja sit helpottaa, jos on vähän rankkaa. Mut sit taas on tässä kyllä puolensa, kun on itekseen, niin on vaan vastuus itsestään. Voi säädellä vähän sitä, että onko tänään semmonen päivä, että haluaa mennä tosi kovaa, tai sitten semmonen, että haluaa ottaa ihan iisisti. Niin ihan vaan se pelkä oman fiiliksen mukaan. Ja sit myös niinku se oma rauha, se, että voi olla vaan omien ajatusten kanssa, niin se on tässä nykypäivän arjessa niin aika harvinaista. Ja täällä pystyy niinku oikeesti ottaa sitä omaa aikaa ja miettiä asioita. Ja nyt on ehkä sitten taas enemmän virtaa lähteä sinne arkeen ja jaksaa olla vielä paremmin sosiaalinen ja sitten taas antaa muille, kun on saanut vähän omaa aikaa. Et voin kyllä suositella ja todennäköisesti jatkossa lähden sekä yksinvaelluksille että sitten myös porukalla. On nää kyllä niinku molemmat upeat juttuja. Kelpaa tämmöisissä maisemissa herkutella. Ehkä mä kiipeen vielä sinne kilpailuun. Loppuhuipennus.